Terve vaan terve, sanoo mehtämies, ja minä en ole mehtämies. Minä olen saanut tämmöisen paketin. Lähettäjä on Robokeskus Oy. Se tuli muuten äkkiä. Ja mä oon sen aukassut jo ja kattonut mitä siellä on. Täällä minulla on semmonen ruumpa imuri ja siinä on toi harja ihan loppu. Niin mä tilasin siihen harjan. Tämmösen. Ja sitten siihen tuli uusi ruuvikin. Mutta sitten tähän huusholliin, missä tätä nyt kuvataan, niin tähän minä tilasin tämmösen ruumban. Täälläkin on semmoinen ruumba. Tämmösen ruumban harjojen puhdistaja, mikä on erittäin kätevä. Ja jos teillä on ruumba 500-sarja, oliko se 900 ja 600-sarja, mihin se kävi, niin kannattaa tilata. On meinaan tosi hyvä putsata harjat tällä. Tässä on sitten tämä varsinainen osa, mikä tilasin tätä kotiapulaista varten. Tällä on toi jalka poikki. Elikkä ei pyöri tämä sivuharja. En hirveästi tutkinut muuta kuin, että siellä oli kaiken näköistä tietysti tuolla välissä ja rattaat oli ehjät, niin tilasin uuden moottorin, kun näitä kerran on saatavana. 30 ja rapiat. Äkkinäiseen voi tuntua kalliilta, mutta ei se nyt sitten niin kallis ole, kun siinä on näin paljon tekniikkaa. Täällä on varpaat vinossa valmiiksi. Täällä on näköjään ruuvitkin paikallaan. Näyttäisi, että se ei ole kuin nämä 2 ruuvia ja se on siinä. Mutta aloitetaan tästä, että otetaan vanhat varpaat pois. Noin lähti vanhat varpaat, ethän muuten hirveän kulunutkaan. Joo, tää kannattaa säästää. Sitten lähdetään, täällä on 4 ruuvia. Olisi ollut tietysti näyttävämpää, kun olisi ottanut akkukoneen, mutta eiköhän nämä 4 ruuvia saada tästä vähän näinkin. Ja näähän ei tule täältä kokonaan ulos. Rikat. Noin lähtee se. Sitten mä kaiken varmuudeksi irrotan tän akun, niin sitä olisi pakko ottaa, mutta otetaan se pois, kun se on niin helppoa. Jos tää on niin helppoa, kun tuosta uudesta osasta näyttää, niin se olisi vaan niinku tämä pois. Ja tämä pois. Tosta kun tuon aukaisee, niin saa tämän auki ja näkee, että siellä on ne rattaat. Sitten siellä on muoviset rattaat, että ne saattaa tietysti joskus hyrpiintyä. Tää oli näin helppo irrottaa tämä. Ja päälle päähän tästä ei mitään näe. Muuta kuin että katsotaan, että meillä on saman näköinen. Varaosalistauksessa luki, että päivitetty malli. Mutta ihan on kyllä samat numerot, että voi olla päivitetty malli tuo edellinenkin. Mullahan on itselläni vanhempi, että siinä tää ei ole hajonnut, olisiko se päivitys sitten se, että se ei kestä. Semmonen nykyajan malliin. Noin sieltä se. On kiva, kun on istutettu ruuvitkin paikalleen. Ihan on Kiinassa tehty. Fabricadona China. Huomaatteko, kun minä puhun sujuvasti Norjaa. Mikä liian ollut tuo kieli.
oikeesti. Pitikö se kääntää nostaessaan sitä? Joo, piti. Näinpähän se kuuluu. Noin. Tätähän ei tarvitse puhdistustoimenpiteiden takia irrottaa tää levyä, mutta täältä irrotetaan nämä harjat ja puhdistetaan. Ja tämä otetaan välillä irti ja puhdistetaan. Sieltä tahtoo mennä hiukset, koiran karvat ynnä muut semmoset härpäkkeet väliin ja se lakkaa pyörimästä ja sitten saattaa tulla tuhoja. Me ei muuta kuin lyödään tää nippu ja toivotaan, että diagnoosi oli oikein. Jos ei se ollut, niin sitten mä en osaa tälle mitään tehdä. Näytän tuosta kertapyyhkäisellä, miten hienosti tää harja toimii. Mä tän putsasin 2 imurointia sitten. Täällä on jo tämmöset kökkäreet. Ehkä me katsotaan tätä putsausta tässä vähän enemmänkin. Tänne kertyy hiuksia. Tai tässä tapauksessa näköjään koiran karvoja. Ja tonne. Nyt tässä jos mietitte, että tää on nyt sitten niinku 2 kertaa pyörinyt, niin aika paljon sitä sinne kertyy. Ja kannattaa useasti putsata mieluummin, niin pysyy muoviset rattaat ehjänä. Täällä sama juttu. Siellä on tommoista koirankarvaa ja hiusta ja täällä on ihan villakoirankarvaa. Ja tässä sitten tulee tämä harja käteväksi. Otetaan tosta ja vetää se läpi, niin sinne jää aika hyvästi sitä tavaraa. Tai sitten tehdään tämmöistä edestakasta liikettä näin. Ja taas jäi. Sitten tällä pystyy tällä reunalla vielä, jos se on oikein sitkeitä. Niin ottamaan tällä lailla. Tää oli nyt tämmönen pikapuhdistus. Harjat takaisin, ottaa tuolta vielä tämmönen välissä. Mulla on itsellä toinen malli menossa. Edellinen kesti yli 10 vuotta. Siitä loppuviimein sitten joku, en tiedä, en ole tutkinut, muuta kuin että en osaa tutkia. Se rupesi törmäilemään seiniin, eli siellä tämä tutkasysteemi toiminut enää. Mutta nämä kertaalleen korjasin noin rattaat sitä vanhasta, mutta se tosiaan yli 10 vuotta hyvin toimi. Nythän tässä ei muuta kuin siivotaan vähän pöydältään tosta ja pannaan sitä vähän ja katsotaan, että lähteekö tämä pyörimään, kun pannaan rumba hommiin. No niin. Siellähän se viipottaa. Mutta tähän ei ole tarkoitettu leivänmurujen putsaamiseen pöydältä, niin pannaan se tonne lattialle hommiin. Kiitoksia tästä ja tämä varmaan ilmestyy, taitaa olla jouluaatto sunnuntaina, niin oikein mukavaa ja rauhallista joulua. Jos joulussa pilasit katsomalla mun filmiä, niin kiitos siitä.